tyttöjengi. No, Ville. What's the feelings? We're about to send some huge chumps. Or that? Maybe smaller ones. Jyrkäs Helika, jyrkäs Helika. Missä se menee? Oh! Oh! Aika pehmeältä. Joo, ei. Kato vaan, että säkki pesee tuolla. Tuolla? No niin, let's go. Oi, no. Yeah, yeah. Yeah, let's go. Up! Let's go! Fuck. Nyt tapahtui, meni noin. Karkuremmi. Yeah. Ha ha!
Kokeillaan. Reili, tää on suora, vedä! Oi! Hop, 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 hop! Jumalauta, mikä näis on? Mikäs näis on? En mä tiedä. Ihan sama kuin mulla. Joo. Sama jalkakin. Eikä vääntynyt jalka. Ei yks. Tämmönen reuna. Joo, me ollaan vähän huono. Onneksi nyt näkee. Oi, oi. Onneksi oli painettu. Jep. Käydään katsomaan. No niin, nyt taas menneti! Yeah. Okay.